Julkishallinnon kanssa tekeminen lähtee asiakkaan tarpeista ja me pyritään vastaamaan niihin tarpeisiin parhaalla mahdollisella tavalla. Meillä on julkisella puolella tosi laaja asiakasryhmä, että on valtion virastoja, oppilaitoksia, kaupunkeja, kuntia. Julkishallinnon kanssa työskentely on asiakkaan palvelemista ihan yhden kalusteen tarpeesta suurempiinkin kokonaisuuksiin, alkaen suunnittelutyöstä ja myöhemmässä vaiheessa sitten kalusteiden asennukset käyttökuntoon ja mahdollisesti, jos kalusteissa on huoltotarvetta, niin senkin me hoidamme. No, hyvä esimerkki julkishallinnon projektista on esimerkiksi Helsingin kaupunkiympäristön toimialan talo, johon toimitettiin useita säilyttimiä, sohvia, tuoleja ja useita eri muitakin kalusteryhmiä. Kovimmat kiksit mä saan mun työssä siitä, että monen viikon työ palkitaan sillä, että asiakas hyväksyy tarjouksen. Ja sen jälkeen sitten alkaa tiivis yhteistyö asiakkaan edustajan kanssa, että käydään vielä tilaus kertaalleen läpi, että kappalemäärät ja materiaalit vastaa sitä, mitä on tilattu. Tämän jälkeen sitten ruvetaan suunnittelemaan sitä toimitusta kohteeseen ja asennukseen liittyviä asioita. Mä tykkään mun työssä työn haasteellisuudesta ja tavoitteellisuudesta ja siitä, että vaikka työ on myyntityötä ja tarjoukseen laskentaa, niin useinkaan päivät ei ole samanlaisia. Mode on mulle työpaikka, mutta on se tavallaan enemmän kuin työpaikka, että tykkään siitä, mitä teen ja on kiva mennä aamuisin töihin. Olen Topi Tuomiaho ja työskentelen Modella myynnissä avainasiakaspäällikkönä keskittynyt julkishallinnon asiakkuuksiin.